Sä tuhtaat jotain jonkun häkkyrän kanssa. Joo, jossain vaiheessa tuli hommattua tommonen printeri. Se on muuten ihan kätevä, mutta vie hirveästi pöytätilaa ja nyt ajattelin, että jos nostais se vähän ylemmäs. Tein siihen sitten tämmösen, tai sanotaan sillä, että aloin tekemään tämmöstä ja tämmönen sitten tuli. Samalla tuli mieleen, että voisi tehdä taas vaikka videonkin ja kun säkin nyt oot siinä paikalla, niin voitaisko tehdä se yhdessä nyt vaikka heti? Mikäs siinä? Ja palkka on perinteiset komiat kaffeet vai kuinka? Mutta mitäs toi ulosvedettävä vaneri siinä tekee? Se estää sen, ettei paperit tipu pöydälle. Ainakin kun tulostaa useamman peräkkäin, niin silloin ne alkaa tippua. Joo, ymmärrän. Mutta en ymmärrä, että miksi toi vaneri? Odotas, kun saa nämä johdot kiinni, niin pääse kokeilemaan. Silloin ymmärrät. Kiinni on. Nyt voi kokeilla. Selvä. Tein tässä odotellessa tällaisen testikuvan. Printeri ja tietsikka, ne on molemmat älykkäitä laitteita. Annetaan niiden päättää, koska asetukset on oikein. Siinä lähti ensimmäinen. Ja pistetään perään vielä toinen. Yksi paperi voi jäädä tolleen, mutta kun tulee useampi, niin sit alkaa tippumaan alas. Siinä tuli toinenkin. Ja nyt verrataan tuloksia. Ei tämä nyt ihan yksi yhteen mennyt. Pidäs nyt se taso auki. Tästä näin, kätevästi. Kohta ymmärrät. Pistän taas kuvan. Siinä odottaa, mutta kohta tippuu. No juu, ei mennyt tällä kertaa ton kauemmas. Mutta mitä mahtaa sanoa vertailu? Kehitystä on, mutta ei tämä hyvä ole vieläkään. Tuupataan toi kiinni ja vedetään tämä auki. Mistä sä ton vetäsit? Sanoisinko, että omasta päästä, mutta ei tässä ihan eilisen pukin poikia olla. Netistä olen nähnyt ohjevideon. Siinä kuva hyvältä näyttää. Odotetaan vielä toinen, niin päästään vertaamaan. Meni mestari aika hiljaiseksi. Joo, tämä on nyt vähän olo juttu.
Olisi pitänyt katsoa ne käyttöohjeet. Olisi päässyt tuon tason teosta. Nyt ei kehtaa tehdä sitä videotakaan. Parempi jättää tekemättä. Mun tarvitsee nyt lähteä. En kerkiä jäämään kaffeelle. Ilmapiirikin taisi vähän tulehtua. Kyllä tällekin vielä jotain käyttöä löytyy.